Vuorossa on uutisia suomen, karjalan ja vepsän kielellä. Studiossa olen minä, toimittaja Julia Pitonova. Hyvää huomenta. Alussa lähetyksemme tärkeimmistä aiheista. Muijajärven piirin Ontejärven kylässä ihmiset joutuvat odottamaan postia Rukajärveltä tunnittain postin aukioloaikana. Kantosiipi alusliikenne Kysen saarelle on alkanut. Ensimmäiset komeetat suuntavat ulkomuseota päin jo tästä päivästä alkaen. Poikkeuksellinen luonnonilmiö on havaittu Paanajärven kansallispuistossa. Venäjällä ilmoitettiin kansanäänestyksen ennakkotulokset. Muistutan, että äänestämisen kohteena oli perustuslain muuttaminen. Vaalit pidettiin viikon ajan. Ne alkoivat kesäkuun 25. päivä ja loppuivat eilen. Ennakkotuloksista saatte tietää seuraavaksi. Myanmaran rahvas hyväksyi tehokkaindukset Venäjän peruszakonah. Viiaksi chuasuksa huondestu suodulain tiedulain mugah. Kohinduksien puoles ienistele 78% valitsijois. Ienistemeh kevi 64% kaikis Myanmaran eleis. Karelan tazavala sõža ieniste tehokkaindukset puoles. Valitsius kohtih kevi vähestu piel 46% Karelan eleis. Parambat käyndu tulokse tollah Kalevalan anuksen Suojärvende Bilomorska. Myan tasavalla suodoi 479 valituskohtoa. Ienistys jatkui 8. huondestu 8. ildua. Kaikissa valituskohtis nobvettih turvallisuusjendelyi. Rahvahal tarkastettih temperatuurua, annettih muoskat käsinehe da kirjuttimet. Ienistämisen mienua tarkasti puolitos 1000 hengiä. Erehis valituskohtis ruotih kamerat. Valituskomissiih ei suodu tiedua rahvahan oikeuksien da ienistysjendelyen rikkoa. Muijajärven piirin Ontejärven kylän postitoimisto toimii erittäin huonosti. Se on auki vain 2 kertaa kuukaudessa. Ihmiset eivät saa ajoissa kirjeitä, paketteja, lehteä ja aikakauslehteä, eivätkä voi maksaa sähkölaskuja. Postin aukioloaikana ihmiset joutuvat odottamaan postia Rukajärveltä, eivätkä tiedä, tuleeko se varmasti vai ei. И вот неизвестно, приедут, не приедут. Я думаю, что навряд ли, потому что если пятница, в Гозере рабочий день. Керра неделис он дарвилязет керрютех вот тамах поштуа. Поштан авондо вот атакуй пюхэлля муру. Силпидез родуа как сичосу керра неделис, неллин пэйвин. Поштан родай кэвю тэнни ругарвес пэй. Колмен кюменен неллен километрин пьес. Вот здесь все собравшись, пенсионеры, люди. Истомотес, пенсионерат, поли то стучуасу йо, он кирюте тогу поли юкси тулоу. Йонгой он как сичуасу, соугоненга мока тарахвасту. Мё вахна трахвас, кого поселка спей тулемо да вота мотес. Тулоу талви, мида руадуа, кузборубимо истомах. Ennen posto on tarvis rodoi kolmi päivien edellis. Kevät kuusalallinen roda ja lehti lapsen suondulumalle. Posto pandei lukku, da sovitti uusi pensielön, kirjezien da mun postan tuondo aigu. Yhtellä postoa ei tuva aiguina ijal. Minul on 87 vuotta igie. Posto tuva kerran kahtes nedalis. Lehtet da journalat. Tilua, libo ole tilua mattah. У нас вот проблема большая. Заказывали посылку. Мил он сури хеда. Тилаймо посылкан. Сит пидау максуа. Как си недели тага перен тули тексту вести, пидау кира хел максуа да оттуа посылку. Эмма вой максуа как си недели. Эмма тия, мида руадуа. Тюеттенех посылку яреллях, емме тюхин кезин. Он дарвес мигуэля в пел садогинги. Эни мюллех пензиалали юристикан зо вахнем бо полви. Сулакус хюакирю теттих кирезен пошту халдиво. Гу поштан салват ту айгой найя лейсоя пошту айговоя максуа тулес, да тюэнде электроэнергиен озотукси. Вахнем би полви эйвой роду осиде интернетан каути. Сэм металойтозэс кюлес родау пагой. Пришел ответ, что... То ли вас тавус, кумеян, пьяни лугу заскюляс, поштан пьянду и туа хюэдю. Юхтеллях, поштан руадо, мил и олу хюэвитой, куни ома руадай и лехтенюх, лапсен суанду ломалы. Нюгэ мюэ кирю тимбо муя ярвен пирин прокуратурах, кусэ пидэ старкастуксен, да ауттас мейду. Рахвагал пидэ вома пошту. Сэмите он дарвизон найне, куда его из роду осье, куни алалли на рода, он лапсен качонду ломал. А вот наша почта.
на попутках приехала. Тәлкер дорағвас әй судрыменететті айго. Поштан рода ругарвес пәй елгіме әйтулі ондарвек. Родо хәй пьезі сіне ая ялмашынал, әй пошту аутол. Ольга Огнева, Роман Малеев, Елена Мельникова, Вестит Карела, ондарвес пәй. Tästä päivästä lähtien tasavallan Baranovin nimeä kantavassa sairaalassa aloitetaan suunnitelman mukaiset potilaiden leikkaukset kaikilla sairaanhoitoaloilla. Ne oli keskeytetty koronatilanteen takia. Potilaiden vastaanottaminen tapahtuu nyt ympäri vuorokauden. Больничах ei oteta rahvasta kudet käydä tasavallan ulkopuolella, либо eletä tasavallan piirilöis, kus on ei ole koronavirussa huimattunutto. Ennen больничах tulentua pitäykää väliäkärin luo omas piiris, da suoja kai dokumentat. Больничас kaikille luoeta koronavirussu testat. Rahvahan vastah otto osastus pidä olla muaskas da käsine hetkäis. Samal aigua vastah otto osastus suo olla vai kolme hengiä. Kävä tyystämah huimattumii ei suo. Heinokuun ensimmäisen päivän tiedolleen mukaan Karjalas koronavirusan tartundan sai vie 41 hengiä. Enimmät heis 22 hengiä ollaan Petroskoilpei. Lahten pohjan piiris tartundan sai 3 hengiä. Onegan rannikon piiris 2. Yksin hengen voimatui kostamukses louhes da priežan piirin sepsias. Lisäksi koronavirusu oli löyty vie 4 vatnimisen laitoksen ruodajal. Tervehtyi vie 28 hengiä. Kaikki Petroskoin viisumikeskukseen jättäneet passinsa ennen koronakriisiä voivat hankkia ne tästä päivästä alkaen. Asiasta ilmoitettiin viisumikeskuksessa ja Suomen Pietarin konsulaatin Petroskoin toimipisteissä. Toisesta heinäkuuta lähtien viisumikeskus aloittaa toimintansa. Se ottaa vain niitä asiakkaita vastaan, jotka ovat etukäteen ilmoittautuneet sähköisesti. Ilman ennakkokirjoittautumista asiakkaita ei oteta vastaanotolle. Tänään viisumikeskus on auki aamu 10:stä päivä 2:een. 6. heinäkuuta lähtien se toimii maanantaisin, tiistaisin ja keskiviikkoisin kello 10-14. Kantosiipialusliikennekysen saarelle on alkanut. Ensimmäiset komeetat suuntavat ulkomuseota päin jo tästä päivästä alkaen. Reittien viivästyminen Kisen saarelle on johtunut koronaepidemian takia sekä Petroskoin sataman matkustajalaituriin liittyvistä ongelmista ja toimenpiteistä. Kuljetuksista vastaavan yrityksen mukaan lippujen hinnat eivät muutu ja jäävät viime vuoden tasolla. Muistutamme, että ensimmäisiä matkailijoita vastaanotettiin ulkomuseossa 20. kesäkuuta. Turistit voivat tutustua muutamiin saarella oleviin puurakennusarkkitehtuurin muistomerkkeihin, muun muassa Jumalan synnyttäjän suojeluksen kirkkoon, Jakovlevin ja Osevnevin talojen talvitiloihin ja vajoihin. Kristuksen kirkastumisen kirkko, jonka restaurointityöt saatiin päätökseen viime vuonna, on tähänkin asti suljettu. Tästä päivästä lähtien myös petroskoilaiset ja kaupunkimme vieraat voivat tutustua Kisen museon ainutlaatuisiin näyttelyihin Karjalan pääkaupungissa. Kisen museo avaa ovensa 2. heinäkuuta lähtien. Petroskoissa sijaitsevat näyttelytilat avataan pitkän koronasulun jälkeen. Ja Kirovin aukiolla näyttelytiloissa kävijä voi tutustua ompeluneulan historiaan, 1800-luvun ompelimon toimintaan, nukkenäytelyn sekä tuomiokirkon aukion oman tarinaansa. Museon varastot kertovat Äänesniemen historiasta vanhauskoisten käsikirjoitusten kautta. Esimerkiksi Kniznitsa Ruskava Sievera-näyttelyssä on ensimmäistä kertaa esillä yli 70 ainutlaatuista käsin kirjoitettua kirjaa sekä käyttötaideesinettä 1600-1900-luvuilta taiteilijä ja kereilijä Maksim Maksimovin yksityiskokoelmasta. Hän pitää tapaamisia museon asiakkaiden kanssa 13. ja 14. heinäkuuta. Esineet edustavat Pohjois-Venäjän eri alueita. Niitä on tuotu Karjalasta, Kargopolista, Arkangelin ja Vologdan seuduilta. Näyttely on avoinna elokuun puoliväliin saakka. Silti kaikissa museotiloissa tulee noudattamaan tiettyä sääntöä, jotka koskevat niin kävijöitä kuin työntekijöitä. Museossa noudatetaan erityisjärjestelyä, jolla pyritään estämään koronaviruksen leviämistä. Näyttelytiloihin otetaan kerrallaan enintään 4 henkilöä ja oleskeluaika on 15 minuuttia. Museovieraita muistutetaan turvavälin pitämistä sekä hyvän yskimishygienin noudattamista.
Museossa toivotaan tilanteen parantumista, mikä edellyttäisi päivittäisten kävijöiden lisäämistä. Reino Rugeff, Jelena Melnikova, Viestit Karjala, Petroskoista. Jatkamme lähetystä. Kiitos, että olette mukanamme. Tänä vuonna Puutosin Aleksander Korablevin nimeä kantava kotiseutumuseo täyttää 50 vuotta. Sen kokoelmiin kuuluu noin 15 000 esinettä, joista suurin osa on ainutlaatuisia kappaleita. Juhlavuotena museo suunnittelee muuttoa uuteen rakennukseen, mutta se on vieläkin työn alla. Istapnik приходит 6 утра и топит печки 10 печей. Puutogan museon johtaja Jelena Strok pahoitteli heis. Gutalois on vilu, eikö vetty, eikö kanalisaatioidu ole. Puhisel koil on jo piele sadua vuotta. 19. vuosi suonallus pie ruodoi paikallinen haldivo. Muzies on ei arvokastu vahno vesi. Nemme chamudanat ollah asuttu 19. vuosi suol. Tietteväinen myö ei jäl tahtoisimmu muuttua uusih tiloih. Puutogan muzi on kuuluju omal bohatal kollekcijal. Tallel on 15 000 kaiken mosto vesi. Net osutetah kui muan ruodajien mugai kupčoin elostu. Jäien harvinasto vesi annettih puutogan ilejat. Kuduat voinen aigah ei oldu okkupatsies, da elittih omis kodilois. Vesilöön keskis on 19 vuodisuon kukoi samvuaru, kudai tuodih tulaspäi. А в Пудеже он оказался в семье проживающих здесь Пудеже цыган. Самвуару оли чиганойл куду отелеттих Пудугас, эмму ты як успехи осуодыхсен. Самвуару он юлен чома, Пудуган элеят, оллах, чуаю муагарит. Тэмен самвуаран Пудуган школан хисторин упасты Александр Федотович Кораблёв вайхтой виллу пайдах. Страстный краевед, знаток нашей... Мес хювен тези подоган хисториан, да оли музеен алгух паниянну. Музеелы анны тихяны немеги. Вовес туха тюхекса саду осейча кюмин подоган музей он рахвахалене. Тене вон се тяльта визи кюмин вуатту. Вози певе тахту тих пидия йо узи стилойс. Ховат тих мутту аталойхкус энне или купчу базякски. Подогас се он энзимейны кивикоди. Нюгей хюлляту талуй он 19-то вози суон историялене мустомерки. Нюгей сидах мюввех. Да, мы рассматривали этот вариант. Энзимей мю тахтуйму осту атэмен талуин. Пим мю таркастуксен. Талуин кундух панамины максауляс витту кюминду миллиону рублюа. Пайкалезес бюджетас музей денгой эйоле. Подуган музей суову пайкалезес халдивус пей талуин. Линдан кескучас оли ялагивол. Пайкалезен бюджетан денгой хвталуй свайхтытых иккунат. Денгу атойзих родулой ховатах суая рахвахалене бюджетту нимезен федерализен проектан хантузис. Наша самая главная задача, чтобы музей в Пудоже был, но для этого, конечно, все вот эти внутренние помещения надо приводить в порядок. Ровот максетах визи миллиона рублю, а Пудоган виргуне катускалдатах лоб перемонтан тулиен в обвин лоб пуссах. Сиссях музей рубио родамах эндизи стилойс. Анастасия Шестак, Елена Белоусова, Иван Трофимов, Вестит Карьел, Пудогаспей. Suomen vanhimman sanaston etymologinen sanakirja löytyy nyt internetistäkin. Miten se onnistui ja mitä vaikeuksia oli tien varrella, kertoo meille Helsingin yliopiston tutkijatohtori Santeri Junttila. Hei Santeri. Hei, hauskaa tavata. Voisitko kertoa Suomen vanhimman sanaston etymologisesta verkkosanakirjasta? Mielelläni. Meillä on tällainen hanke, joka alkoi jo pari vuotta sitten. Ja meitä on tässä hankkeessa 4 tutkijaa, nyt oikeastaan jo 5. Ja tähän on tarkoitus tulla vanhimpien Suomen, oikeastaan koko Itämeren Suomen sanojen etymologiat. Tähän on valittu noin 2000, vähän yli 2000 vanhinta sanaa Itämeren Suomesta. Eli sellaiset sanat, jotka periytyy jo Kanta-Suomesta, eli vähintään 1500 vuoden takaa. Sellaiset on kaikki mukana tässä. Ja ne kriteerit perustuu sanojen levikkiin lähinnä. Ja tällaiset vanhat sanat meidän työryhmän on tarkoitus selvittää ja sitten julkaista niiden etymologiat verkossa. Meillä on jo sivu sitä varten. Se on Wikimedia. Se on siis
sitä toimitetaan Wiki-alustalla. Eli siis se toimitusperiaatteet on samat kuin Wikipediassa, paitsi että tähän ei kutsuta mukaan toimittamaan kaikkia, että ei ole samalla lailla vapaasti muokattavissa, vaan kutsutaan tätä tekemään kaikki alan akateemiset tutkijat. Mihin tämä verkkosanakirja perustuu? Verkkosanakirja perustuu dosentti Petri Kallion keräämään, tutkimaan ja keräämään tällaiseen vähän yli 2000 sanan listaan. Eli Kallio on tutkinut näiden sanojen levikit ja sen perusteella sitten laatinut tämän listan, että mitkä sanat me otetaan tähän sanakirjaan. Ja sitten se perustuu kaikkeen tutkimukseen, mitä on tehty. Niin kuin etymologian tällainen akateeminen vakavasti otettava tutkimus alkoi 150 vuotta sitten. Ja mitä sitten sen jälkeen näistä sanoista, siitä lähtien näistä sanoista on kirjoitettu, niin se tulee sitten. Meillä on viishenkinen toimitus, joka sitten katsoo nämä esitetyt etymologiat ja sitten sen perusteella päättelee, että mikä on se kaikkein todennäköisin uskottavin selitys kullekin sanalle. Ymmärtääkseni etymologisen sanakirjan siirto internettiin on tullut mahdolliseksi erillisen projektin myötä. Mikä se projekti on? Yksi uusin painettu etymologinen sanakirja, joka meillä jo on Suomen sanojen alkuperäisessään, niin se on ollut tarkoitus saada verkkoon jo useamman vuoden. Sen valtion rahoitus jäi kesken, eli sen loppuun viemiseen ei saatu julkista rahaa, joten se otettiin sit osaksi tätä meidän projektia. Eli ne on nyt, se oli alun perin erillinen projekti, mutta nyt se on niin kuin sama projekti. Ja sitten tämä parikymmentä vuotta sitten ilmestynyt Essessa, niin se on myös osa meidän tausta-aineistoa. Et sen jälkeen on tehty paljon tutkimusta. Ketkä osallistuvat projektin toteuttamiseen? Siinä on ollut rahoitusongelmia, jotka nyt on toivottavasti ratkennut, koska meillä nyt on tämä meidän hankkeen, jota rahoittaa Koneen säätiö ja sitten tämän kotimaisten kielten keskuksen kanssa, niin on yhteistyö ja toivottavasti saadaan se pian verkkoon. Myös. Mä haluaisin tähän vielä sanoa sen, että etymologinen sanakirja on juuri sellainen asia, joka verkossa pitäisi olla, koska näiden sanakirjojen toimittaminen on hirveän pitkällistä ja aikaa viepää ja pitkäjänteistä työtä. Siinä voi mennä vuosikymmeniä, siinä varmasti menee vuosia, siinä voi mennä vuosikymmeniä ja sitten sen aikana sen aikanakin tehdään tutkimusta ja se tarkoittaa sitä, että painetut etymologiset sanakirjat on aina vanhentuneita jo ilmestyessänsä. Että niiden takana on niin pitkällinen kokoomis- ja toimitustyö, että ne ei ehdi koskaan ikään kuin ajoissa. Sen sijaan verkossa, varsinkin kun sanakirja on tämmöisellä wikipohjalla, jota jatkuvasti pystyy toimittamaan ja päivittämään, niin se ei välttämättä, jos sitä niin kuin myös päivitetään, niin se ei koskaan vanhene. Kenelle tämä etymologinen verkkosanakirja on tarkoitettu? Verkkosanakirja on tarkoitettu kaikille, jotka on kiinnostuneet Suomen ja Itämeren Suomen sanojen etymologioista ja historiasta. Eli se tulee tosiaan, meillä on tällainen etusivu sille jo valmiina, jonne tulee sitten kaikki linkit kaikkiin sivuihin, joissa etymologia kerrotaan yleistajuisesti. Eli tosiaan näistä 2000 sanasta niin kuin on tarkoitus kertoa etymologiat yleistajuisesti suomen kielellä. Ja nyt on valmiina noin 50 sanan yleistajuiset etymologiat. Ja
sitten sinne, siellä takana on sitten myös paljon aineistoa tutkijoiden käytettäväksi, että siellä takana on sitten paljon sellaista, mihin pystyy tekemään hakuja ja muiden perusteella pystyy tutkimusta tekemään. Ketkä saavat muokata verkkosanakirjan artikkeleita? Joo, tutkijat pääsee muokkaamaan, mutta no ei se nyt ihan niin yksinkertaista ole, että se onnistuisi ilman ennakkotietoja, varsinkaan jos ei ole aikaisemmin tällaisia Wikipediaa tai muita wikipohjaisia alustoja käyttänyt ja niillä julkaissut. Mutta me on järjestetty koulutusta, me on nyt 2 kertaa järjestetty tutkijoille tällaista wikijulkaisemiskoulutusta ja järjestetään sitä jatkossakin. Niin tällaiset sanakirjahankkeet on tosi pitkällisiä ja sen takia me toivotaan, että kaikki alan akateemiset tutkijat tulisi mukaan tähän työhön, eli kaikki tutkijat voi saada meiltä käyttäjätunnuksen, jonka avulla pääsee sitten tätä wikiä muokkaamaan. Tässä on tosiaan paljon töitä ja sen takia me toivotaankin tutkijoilla vilkasta osanottoa. Voiko jokainen halukas käyttää tätä verkkosanakirjaa vai tarvitaanko jotain erillistä lupaa siihen? Ei tarvitse. Se on ihan kaikkien käytettävissä ihan ilmaiseksi. Kiitoksia sinulle keskustelusta. Kiitos ja hei. Aunuksen kansallisessa museossa avattiin uusi näyttely. Se tutustuttaa kävijöitä Karjalan metsäeläinten maailmaan. Näyttelyn esineet sopivat niin aikuisten kuin lastenkin katsottaviksi. Uves osoittelus voi muuttua muinaiseksi ristikansaksi. Oppia suojaa tuldu, astua suodu myötä, on gittua kaloa mechestia, punoa jauhukiviä, sago nähtä mechestusbrui. Yhtäläh pielimenesiä osoittelus on Karjalan mechu eletilöildä linduloil. Pielinielli kymenčiučiva on muzein fondis, ne panima osoitettavaksa. Osoittelus on nähtä vesi linduloi, sorzu, mechu hanhi, kuikkua, Мечуюду да коппали, тедрі, вірід качета гуелявят, рибой, мегрі, оравайна, ілвіз дай хуахмой, он і ладыган нёрпу, суал нехта хірвен сарвіт, дай кондин яллет. Карелан мечу элетілюн муэлму німіна озуттелу родау кезян лоппусах. Арги пейвін музей он авой кюменес чуасус хуандесту нелясах пейвія. Пюхін пейвін ühtestostu чуасус хуандесту kahtessах пейвія. Самал айго музея суау ола визі хенгія. Кайкелы пидау ола муаскойс. Poikkeuksellinen luonnonilmiö on havaittu Paanajärven kansallispuistossa. Se muistuttaa kynttilän valoa tai ilotulitusleikkiä puiden latvojen päällä. Tiedemiehet eivät toistaiseksi pystyneet selittämään sitä. Puiston opas Tatjana Junkina on seurannut tätä ilmiötä jo 5 tai 6 kertaa ja tänä vuonna ottanut siitä videon. Kerran vuodessa alkuheinäkuuta päivänlaskun aikana ollaan kanssillalta. Niin tämmöistä, kuin meillä sanotaan, tjuutua, voit niin sanoa. Räkät ja muut lentäjät keräävät mäntyjen latvojen kohta survama vettä, voit niin. No vettä sinne ei näy, se näkyy niin kuin tuli. Hyö lennetään puolen ja toisen, kuin kynttilän tuli läikkyy. Vaan ollaan millä lienon voimalla, en tiedä millä, kiinni puun latvassa, jotta tuuli ei vie sitä, niitä räkkiä pois puusta. Tuulen henki heitä ei voi vie, ei nikunne, juuri liikuttelu, heiluttelu. Ollaan kun kiinni siinä. En voi sanoa, missä oli, no se on oikein kaunis ja harvinainen. Kansalliskielisten uutisten jälkeen tarjoamme teille omin silmin lähetyksen katsottavaksi. Se tulee suomen ja karjalan kielellä. Hyvää uutisia teille. Näkemiin.